Eikä tuosta Copster-hankkeen materiaalia löytyy tuolta meidän nettisivulta, eli www.pohjois-pohjanmaa.fi kautta Copster tuolta aikajanalta. Ja tuossa oikeassa yläkulmassa on tuo meidän selvityshenkilön loppuraportti, joka tuli elokuussa, ja siihen kannattaa käydä tutustumassa. Siellä on lukuisia Copsterin reseptejä, eli niitä ehdotuksia, joita me sitten jatkovalmistelussa työstämme, joista sitten tulevat maakuntavaltuustot lopullisesti päättävät. No, tämä hallinnollinen uudistus Pohjois-Pohjanmaan osalta tarkoittaa sitä, että meidän nyt siirtyy sitten tuonne maakuntaan 19 sote-organisaatiota. Eli meillähän on Pohjois-Pohjanmaalla 30 kuntaa ja tuota 19 nyt sitten siirtyy tuohon maakuntaan, niin tarkoittaa sitä, että meillä on lukuisia yhteistoiminta-alueita. Eli niitä paras puitelain mukaisia kuntayhtymiä, ja se on kyllä edesauttanut tätä valmistelun etenemistä, että on ollut jo olemassa näitä yhteistyön rakenteita. No, me ollaan mietitty Pohjois-Pohjanmaalla tätä yhden luukun periaatetta, mitä se sitten meillä tarkoittaisi. Miten me saadaan nyt sitten tuo horisontaalinen ja vertikaalinen integraatio toteutumaan niin, että asiakkaan näkökulmasta hoidon ja palveluiden kohdattu on mahdollisimman sujuvaa. Tietenkin se yhteinen liima on tuo yhteinen asiakassuunnitelma, joka moniammatillisesti laaditaan. Ja tosiaankin liikelaitoksen rooli on hyvin keskeinen sitten erityisesti niiden asiakkaiden osalta, jotka tarvitsevat paljon erilaisia palveluita. Nyt tietenkin pohditaan myös sitä, että miten sitten nämä uudet valinnanvapauden elementit, eli asiakasseteli ja sitten henkilökohtainen budjetti, istuu tähän kokonaisuuteen. No, meidän projektipäällikkö Kirsi Paasovaara piisi tämmöisen dian, eli mikä muuttuu sote-henkilöstön työssä sitten maakuntauudistuksen myötä. Ja keskiö meidän tulee saada jatkossa ihmiset ja heidän perheensä. Ja se tarkoittaa aikalaista työkulttuurin muutosta sitten meidän ammattilaisten näkökulmasta. Me tarvitaan moniosaamista yhä enemmän ja ehkä semmoista siis oikeasti asiakaslähtöisyyttä, asiakaskeskeisyyttä, jota meidän on hyvä jo tässä vaiheessa sitten harjoitella ja opetella. Pohjois-Pohjanmaan haaste liittyy siihen, että vaikka olemme hyvin vahvasti nuorten lasten maakunta, eli lapsiperheiden osuus on perheistä toiseksi korkein maakunnista, mutta myöskin meillä väestö hyvin vahvasti ikääntyy ja väestökasvu on meilläkin tuolla 75 vuotta täyttäneessä. No, maakunnat ovat hyvin erilaisia kyllä myöskin kustannusten näkökulmista, ja tässä on nyt sitten kuva siitä, että miten maakunnat suhtautuvat toisiinsa, kun tarkastellaan euroa per asukas tarvevakioituna. Ja kaikki varmaan tietää, minkälainen se tuleva rahoitusjärjestelmä tulee olemaan. Eli tähänkin on kyllä syytä sitten tässä vaiheessa jo valmistautua. No, tässä kuvassa sitten on puolestaan näitä lastensuojelun nettokustannuksia, ja myöskin näissä on aika isoja eroja maakuntien kesken. Ja tässä aika hyvin hahmottuu se, että miten kustannukset jakautuu sitten laitos- ja perhehoidon ja sitten avopalveluiden kesken. Ja tämän kuva nyt on ainoastaan tuolta Pohjois-Pohjanmaalta. Myöskin tästä nähdään se, että todella suuria eroja on kyllä kuntien kesken. Ja se ei pelkästään varmaankaan nyt johdu palvelutarpeesta, vaan nimenomaan siitä, että sote-järjestäjiä on tällä hetkellä aika paljon. Ja tässä seuraavassa kuvassa, jossa sitten on nämä muut avopalveluiden nettokustannukset, niin tässä on merkille pantavaa se, että tuossa äskeisessä kuviossa, jossa oli laitospainoisuutta, niin täällä on sitten eri kunnat täällä päässä. Eli se satsaus siihen näihin ennaltaehkäiseviin palveluihin varmasti näkyy sitten noissa laitoshuollon ja sijaishuollon kustannuksissa.
THL jo nyt sitten suorittaa tätä maakuntien arviointia. Meillä Kokkerissa kävi viime viikolla THL väkeä tässä simulointiharjoituksessa, oli erittäin mielenkiintoista. Ja näitä varmaan myöskin kannattaa jo maakuntien sitten seurata, että miten yksittäiset maakunnat, tulevat maakunnat sitten sijoittuu toisiinsa, missä on vielä tekemätöntä töitä. Esimerkiksi maan Pohjois-Pohjanmaan osalta, niin meillä on aika hyvä tilanne tuolla lastensuojelun laitos- ja perhehoidon nettokustannuksissa ja muissa noissa, jotka liittyy lastensuojeluun ja vammaispalveluihin, mutta sitten erityisesti tuolla perusterveydenhuollon puolella on vielä tekemätöntä työtä. Tähän myöskin sitten teemme tämmöistä jakautumakuvaa, että miten sitten soteen toimintakulut jakautuvat tässä kokonaispotissa, joka on Pohjois-Pohjanmaalla 1,5 miljardia euroa. Ja lastensuojelun kuva on tuossa tuo vihreä palkki, eli 65 miljoonaa euroa, eli aika isosta potista kuitenkin kaiken kaikkiaan puhumme, kun puhumme tästä lastensuojelun kokonaisuudesta. Siellä on tosiaankin sitten muita lasten ja perheiden palveluita mukana. Tuossa vielä sitten prosenttiosuus. Tässä nyt ei ole sitä kuvaa, jossa on pantu erikoissairaanhoito ja sitten sosiaalipalvelut ja terveyspalvelut. Ja siinä sosiaalipalvelut näkyvät hyvin vahvasti. Eli oikeastaan kun pannaan terveyspalvelut, perusterveydenhuolto ja sosiaalipalvelut on isompi kokonaisuus. No, tuosta liikelaitoksesta on tulossa kyllä hyvin vahva sosiaalipalveluiden kehittäjä. Ja näen sen hyvin tärkeänä, että vaikka nyt on ongelma tämä tietyllä lailla tämä sote-keskuksien tuleva palvelukokonaisuus, niin se, että kuitenkin sosiaalipalvelut keskittyvät sitten liikelaitokseen, niin se edesauttaa kyllä niiden palveluiden kehittämistyötä, varsinkin tässä alkuvaiheessa. No sitten tarkemmin noita maakunnan reseptiä, että mitä me siellä ollaan sitten tässä vaiheessa pohdittu. Ja tosiaankin, kun me mietitään meidän alueella kokonaisuudistusta ja kunnat yhdessä tätä tulevaa rakennetta sitten pohtii, niin tehtiin tämmöistä harjoitusta tietyllä lailla, että miten nyt sitten meidän alueella sijoittuu nämä palvelut liikelaitoksen palveluihin, sote-keskuksen suunhoidon yksikön palveluihin, eli noihin suoran valinnan palveluihin, ja mitä sitten tulevassa mallissa asiakassetelillä ja henkilökohtaisella budjetilla. Ja siellä nyt sitten erityisosaamisen osalta, niin me halutaan sillä tavalla, että esimerkiksi vammaispalvelun sosiaalityötä, kehitysvammahuoltoa, lastensuojelua sitten oikeasti jalkautetaan noihin sote-keskuksiin. Ja tuolta Twitteristä löytyy hashtagillä Kokkeri-resepti. Kaikki nämä meidän reseptit, ja ne on toki siellä loppuraportissa sitten kaikki lueteltuina. Mutta nyt lasten ja perheiden palveluiden osalta, niin yksi meidän resepti on tuo, että valtaosaan huolenaiheista on pystyttävä vastaamaan perustasolla. Ja toisaalta perustasolla tulee tunnistaa merkit ja huolenaiheet, joissa on nopeasti saatava erityistason sosiaalipalveluiden tai terveydenhuollon erityisosaamista arvion, tutkimuksen ja hoidon toteuttamiseksi. Ja perustason toimijoiden osaamista on jatkuvasti kehitettävä. Se on äärimmäisen tärkeää, ja nähdään kuitenkin, että tulevassa mallissa siihen on paremmat mahdollisuudet kuin nykyisessä. Perustasolla tarvitaan etävastaanottoja ja konsultaatioita, ja erityisosaamisella tulee etenevästi tukea peruspalveluita muun muassa etävastaanottojen ja konsultaatioiden avulla. Toisaalta erityisosaaminen ja osaajat on kyettävä turvaamaan myöskin vaatimissa sosiaalipalveluissa, ja se tarkoittaa myöskin vaatiminta lastensuojelua. Ja myöskin erikoissairaanhoidon osalta on tehty jo semmoista listausta siitä, että mitä erityisosaamista tullaan sitten jalkauttamaan niihin sote-keskuksiin. Ja tärkeänä osa-alueena on nuo perustettavat osaamis- ja tukikeskukset, jotka palvelevat keskitetysti koko pohjoista yhteistyöalueita.
Kännekeskus toimintamalli toimii yhdyspinnalla ja yhdyspintana erityisen ja vaativan tason palveluille. Meillähän on noissa kaste-hankkeissa jo aika pitkälle meidän alueella kehitetty perhekeskustoimintamalleja. Ja siellä on sekä tämmöisiä fyysisiä perhekeskuksia meillä Pohjois-Pohjanmaalla, että sitten verkostomaisia rakenteita. Ja kunnat ovat tulevaisuuden lape-palvelurakenteissa keskeisessä asemassa. No sitten vielä yksi resepti, eli rakennetaan tämmöinen hyvinvointitoimijoiden verkosto ja siinä lapset puheeksi toimintakokonaisuus ja hyvinvointikouluajattelu on keskiössä. Ja siihen me piirrettiin tämmöinen kuva, eli tämä yhdyspinta maakunnan ja kuntien toimintojen ja muiden toimijoiden välille ei saa perustua mihinkään löysään puheeseen, vaan siihen oikeasti tarvitaan sitten säännöllisiä toimivia rakenteita. Ja on tärkeää, että verkostolla on yhteinen perusta, myös tietoperusta, ja se perustuu osallisuuteen, ja se, että strategiat sovitetaan yhteen, niin siellä on myöskin tämmöistä sopimuksellisuutta maakunnan ja kuntien ja muiden toimijoiden kesken. Asiakaslähtöisyys on tahtotila. Se on kaikkia toimijoita yhdistävä voimavara, päätöksenteon ja toiminnan lähtökohta. Eli me tarvitaan asennemuutosta kaikilla tasoilla, sekä siellä johtamisen tasolla ja päättäjien päätöksentekojärjestelmän tasolla, mutta myöskin meidän ammattilaisten tasolla. Popsterissa määriteltiin tämä asiakaslähtöisyys näin, eli se on tukea asiakastarpeen mukaisella palvelulla siten, että hän pärjää mahdollisimman hyvin arjessa. Asiakaslähtöisyyttä ei tuoteta, vaan se rakennetaan kerta toisensa jälkeen jokaisessa palvelutapahtumassa ja asiakas pidetään keskiössä. Me pidetään erittäin tärkeänä sitä, että paljon palveluita käyttäville tulee olemaan systemaattiset rakenteet ja nyt me esimerkiksi tällä hetkellä mietitään sitten TYP-toiminnan vaikeasti työllistettävien palveluiden muotoutumista sitten tuossa tulevassa mallissa. Palvelut tuotetaan ensisijaisesti kotiin ja arkiympäristöön. Se tarkoittaa kaikkia asiakasryhmiä, niin ikäihmisiä kuin muitakin, ja erityisryhmiä ja lasten ja perheiden palveluita. Ja tosiaankin sitten sitä erityisosaamista jalkautetaan ihmisiä lähelle niin paljon kuin se on tarkoituksenmukaista. Ja siihen on olemassa jo meillä suunnitelma. Palveluneuvonta ja ohjaus on keskiössä ja hyvin toimivilla neuvonta- ja ohjauspalveluilla vastataan kansalaisten erilaisiin tiedon tarpeisiin. Me ollaan muun muassa mietitty semmoista ympärivuorokautista yhteydenottokeskusta, johon sitten voi sekä kansalaiset että ammattilaiset ottaa ympärivuorokauden yhteyttä. Sitten palveluohjauksen porrastusta on mietitty tuon Posken 2014 raportin pohjalta, eli tulisi tämä yleinen palveluohjaus, palveluneuvonta, yleinen palveluohjaus ja intensiivinen palveluohjaus. Ja tätä myöskin maakuntajärjestäjä huolehtii siitä, että näihin tuleviin sopimuksiin suoran valinnan palvelutuotteiden kanssa sisällytetään ehtoja tämän palveluohjauksen toteutumista varten. Palveluverkon periaatteista on jo myöskin sitten tuota suuntaviivoja, ja niistä me tällä hetkellä sitten keskustellaan poliittisen ohjauksen kanssa. Lastensuojelu, mutta sen verran, siinä tarvitaan asiakkaiden aitoa kohtaamista, tutkimukseen perustuvia työmenetelmiä, erityiskoulutusta, kokemusta haastavista asiakastilanteista, tiimityömenetelmiä sekä hyviä konsultaatiomahdollisuuksia. Ja kun sitten tosiaankin on järjestäjän määrät vähenee, niin sen mallin luomiseen kyllä tulee pahemmat mahdollisuudet. Ohukaaren esimerkistä otan nyt sitten tämän meidän systeemisen lastensuojelun pilotin, jota me ollaan ruvettu pilotoimaan ja ratkaisemaan tätä kautta sitten osittain näitä lastensuojelun haasteita. Ja meillä tuossa
mallissa, niin johtava sosiaalityöntekijä, eli perheen sosiaalipalvelujohtaja, kutsutaan tarvittaessa tähän näihin tiimipalavereihin. Ja lapsen vastuusosiaalityöntekijä, joka on kirjaamisvastuussa, ja vanhempien työntekijä on sitten tämän työskentelyn keskiössä. Perheterapeutilla on konsultoiva rooli, ja oma työntekijä voi olla tässä myöskin tarvittaessa tukena, esimerkiksi päihdetyöntekijä ja mielenterveystyöntekijä, ja sitten konsultoivana sosiaalityöntekijänä toimii perhepalveluiden palveluesimies. Myöskin koordinaattori ja palveluohjaaja on tässä, sitten tässä tiimimallissa mukaan. No, vielä tähän loppuun. Tosiaankin isot uudistukset on edessä. Ja me tarvitaan uutta ajattelua ja asennetta ja luottamista. Ne taloudelliset tavoitteet siihen vuoteen 2029 mennessä on se 3 miljardia. Ja sitä me emme tavoita ihan pikkumuutoksena. Me tarvitaan innovatiivisia, ihmislähtöisiä palveluita ja syvää asiakasymmärrystä. Meidän on ylitettävä toimialan rajoja ja muutettava sektoreiden siiloja, eli uskallettava törmättää sekä sote-alalla että sen ulkopuolella. Tosiaankin nyt vähän juosten meni, mutta tiet tulee jakoon ja lisätietoa sieltä Pokkerin sivuun. Kiitos.